Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Nyt istuskellaan taas tällaisessa Polestarin erikoismallissa. Tämä on nyt vähän niin kuin kesäversio siitä Arctic Circleista. Ja Goodwoodin autotapahtumassa on ollut samanlainen, vähän erilaisella teippauksella. Ja nyt tämmöinen kiertelee sitten ilmeisesti ympäri Eurooppaa. Ja nyt on ollut Suomessa tämmöinen viikon verran näytillä. Ja jotkut on päässyt tätä näkemäänkin täällä Herttoniemen showroomissa. Ja tämähän on sillä lailla erikoismalli, että tämä on tietysti tämä performance-malli, performance-päkillä, eli kaikki herkut, plus sitten on vielä vähän lisää. Tähän on vielä niitattu noin Polestar 1 järkyttävän isot Akebono-jarrut. Siis ne on aivan sikamaisen isot, varmaan niin kuin isommat kuin monessa autossa vanteet. Ja myös nuo vanteet on siis Polestar 1, näyttää sille, että ne levittää autoa jonkun verran. Muutaman 10 milliä. Ja tässä on siis kunnolliset Öhlinsin säädettävät iskarit erillisillä lisäsäiliöillä. Sitten on vielä lisäksi laitettu poikkituet tuonne eteen iskaritolppien väliin ja taakse vähän vielä lisää jäykistämään koria. Näyttää tosi ohuelta toi, se on vähän niin kuin sellainen sormenpaksunen se poikkituki. Mutta tämä tehtaan insinöörihän siinä Polestarin Arctic Circle -mallissakin sanoi, että ne kyllä vaikuttaa tosi paljon siihen ajettavuuteen. Epäilemättä parantaa, ei ainakaan huononna. Muuten sisusta on ihan sama kuin tuossa Performance Packissa, että on kullanväriset turvavyöt ja hyvät penkit. Vähän kyllä ihmetyttää, että Polestar tekee tällaisia erikoismalleja, mutta sitten ei kuitenkaan tule tuotteeksi asti, että mikä tässä on niin kuin taka-ajatus näissä hommissa, mutta kyllä mulle maistuisi tällainen. Ja helmoista vielä, niin siellä on sitten vielä vähän lisää laitettu tuollaiset helmalevikkeet. Myös tuonne keulaan on tullut vähän vissiin lisää splitteriä. Ja tää on tällainen matta harmaa tää teippaus tässä tuollaisella Polestar 2 -raidalla. Tällä on kyllä ihan makea teippaus, ei voi muuta sanoa. Kyllä meikäläisille maistuisi tämmönen kesäautoksi, sitten Arctic Circle -talviautoksi. Jännityksellä odotan, että tuleeko tästä jotain oikeaa tuotetta joskus, vai jääkö nämä vaan tällaisiksi yksittäisiksi tapauksiksi, jota sitten varmasti myös kyllä kopioidaan, tehdään replikoita. Näitä teippauksia on tietysti helppo kopioida. Ja sen Arctic Circle -auton pohjalta niin mullekin tuli jopa kyselyitä, että mistä saa sen ison Polestarin tähden tuonne kattoon. Ulkomailta asti kyseltiin, että selvästi kiinnostusta on. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Mutta tämmöstä tällä kertaa ja palataan seuraavalla videolla. Böö!